Anak kurdur. Sastamalasta on tullut oikein iso kaupunki, kun tänne on tullut City Market. Ai että kohjeen. Eiköhän laiteta tankki täyteen ja lähdetä kiesemään. Löpöä, löpöä! Mikä on sun MP Sastamalan City Marketista? Kyllä mä annan varmaan semmosen aika rehellisen 3.7/5. Tää on semmoset erittäin tarkat arvi. Joo, siis toi voisi olla isompikin, mutta on nyt ihan jees, niin kun ottaa huomioon, että tää on vaan Sastamala. Mut siis RIP superi. Siis kyllä. Kepeät mullat oikeesti. Kepeät mullat superille. Tätä kyllä niinku odotettiin tänne niinku vuosia. Mä sain Snapissa tiedon, että Sylväällä on disko. Sylväällä on disko? Kyllä. Kato, ei oo kauheasti nyt ruuhkaa. Joo, suoraan. Tässä on Sastamalan ainoat liikennevalot. Kyllä. Kävi kyllä tuuri, ettei jouduttu ruuhkaa. Jep. Ja S-Market. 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 Sylvää on siis mesta, missä olemme tavanneet. Kyllä, yläaste. Silleen niin virallisesti. Me jouduttiin. jouduttiin. Kyllä. Samalle luokalle. 7C. Never forget. Mutta. Ja Anja Perttula. God, Anja. God. Mutta. Itse asiassa olemme tavanneet, tai siis emme ole tavanneet, mutta... Ehkä me käydään siellä tänään vielä. Ehkä me käydään siellä vielä tänään. Pihoille ajo kielletty, mutta mitä tekee Ville? Full jolo, kyllä nyt Sylvään kunniaksi. Täällä on siis disko. Uutista. Kato tonne. Siis varmaan me ajetaan täällä Sylvään pihalla. Jolo, tässä on muuten pelastu. Tässä on! Näihin koreihin on muuten heitetty semmosia heittoja, ettei mitään järkeä. Tää on ihan legendaarinen kivikatsomo. Kivikatsomo, kyllä. Tää oli kova juttu. Aina joka välkkä välittömästi istumaan. Välittömästi. Heti kun ruoka syöty, niin pum, 300 niin tuolla oltiin istu. Tää on itse asiassa aika iso silleen yläaste. Mitä täällä on, joku 600-700? Niin, en tiedä mitä on nykyään, mutta 500-600 ainakin. 700 saattaa olla kans. Pieniä päivityksiä on tullut näköjään viime kerrasta, kun täällä käyty. Täällä on tämmönen tappeluhäkki. Tuolla on tappeluhäkki siis. Tuolla kun ratkaistaan, niin niinku Jari Andersson laittaa tonne kehään ja siellä tapellaan. Siellä täällä tehdään niinku oikeus tapahtuu tuolla. Kyllä, kyllä. Mut pakko oikeesti tämän mestan niinku rehtori Jari Anderssoni kehuu, koska Jaanderi oikeesti se on ihan siis todella MVP-äijä, koska täällä koulussa niin täällä ei oikeesti kiusattu ketään. Niin ja jos kiusattiin, niin ei kiusattu sen jälkeen. Kyllä ja siis tämän mestan niin kuin rehtori on ollut monta kertaa TV:ssä puhumassa tuosta kiusaamisesta. Täällä on niin kuin, siis tyyliin Suomen kovin kuri. Kyllä. Ja siis täällä kyllä tulee kunnon sanktiot ja jos jotain kiusattiin, niin aina kuumoteltiin, että poliisi tulee. Ihan niin. Oikeesti. Se oli aina että niinku poliisille ilmoitus, jos täällä niinku tapellaan ja hakataan. Mutta ja näinhän se pitää mennä, ketään ei vaan kiusata siis. Se on just näin ja niinku, nyt tavallaan jälkeenpäin olihan se silloin niinku silleen, vähän kuumotteli niin, ja silloin Joonena mietti vähän mielessä, että mikä tää tämmönen rehtori on. Niin, mutta sitten vanhemmalla jäljellä vähän kun on tullut fiksummaksi, niin oikeesti näkee asiat vähän eri kantilta. Kyllä, niin. Ehdottomasti niin tosi jees, niinku, että on oikeesti todella kova kuri täällä. Täällä on. Disko. En mä muista, että olis... Niin mä just kalan tässä Kelan tässä. Onks meidän aikana ollut jotain ihmeen diskoja Sylväällä? Ei oo kyllä. Ei tuu mieleen, että olis ollut joku disko. Kaalinen ajat täälläkin muuttuu täällä. Kyllä. Täällä. Saastamalassa. Tuolla mopoparkki, kyllä. Se on edelleen niin... Ilää ja voi hyvin, sanotaan näin. Tuossa takana. Siitä puuttuu jotain, tai siihen tilalle on tullut jotain. Ei näytä varmaan hirveän tutulta toi kerrostalo, mutta tuossa on itse asiassa kuvattu aikoinaan Autiotalo niminen video. Kyllä. Siitä on vaan raivat talo pois ja heitetty tilalle tommonen. Se oli ihan sika mielenkiintoinen mesta. Siis me Iiron kanssa niin tässä on hyvä tämmönen niin nostalgiapärinä tällä hetkellä, koska me monesti me lähdettiin niin tosi myöhään. Tosi myöhään, siis silleen tyylin kahdella työllä. Joo. Tai niin 12 jälkeen. Niin. Nythän me ollaan tälle jo aika vanhoja, niin lähettiin tälleen... Varttiin vaan 11. joo, vähän tälleen niin ajoissa liikkeelle. Mutta me lähdettiin siis 3 yöllä. Me voitais itse asiassa käydä sielläkin mestassa, mihin me murtauduttiin. Ei... joo, vähän siis, niin kuin no, mennään. Mutta siis siellä oli ikkuna silloin, okei, joo, otettiin ikkuna pois, mentiin sisälle.
Niin, se oli auki. Niin, nostettiin vaan karvit ja mentiin. Joo, kyllä. Vammalan bio. Kyllä, löytyy siinä on tuolta. Tommonen pieni elokuvateatteri, mutta siellä on oikeesti, mä oon käynyt siellä niin monta kertaa. Mä muistan, kun äijä keräili niitä leffalippuja. Joo, mulla on kouhe ne vieläkin. Siis mulla, vieläkin vai? On, joo, ja mulla on ne vieläkin tallessa ja niinku kerään edelleen niinku leffalippuja. Noniin. Tuolta se alkoi ja mulla on niitä siis todella paljon. Mehän käytiin semmosessa, se oli itse asiassa tosi kiva, siellä oli semmosia kauhuleffa-iltoja. Katsottiin joku 3 leffaa putkeen siellä, se oli ihan sikarento. Itse asiassa saavutaan pyhimmästä pyhimpään mestaan, nimittäin Torikeskus. Kyllä. Vammalan sykkivä sydän. Vanha kunnon siis tori. Sastamala, sopivasti sykettä. Kyllä, se on tämän kyllä. Mestan motto. Mennäänpä katsomaan. Voi jumala. Ei siellä ole ketään. Voi jumala. Kyllähän tänne. Tänne heti meidän joku Amerikan rauta vaan painelee tänne. Hieno. Nokka pystyssä. Kato, 2 Amerikan rautaa sitten mitä me. Mitä ihmettä? Kato, siinä on, siis tää on niin iso. Löytyy nykyään Hesburger ja Subway löytyy. Ja ei Torikeskus siis. Sastamalan sykkivä sydän. Kyllä. Mikä meininki? Hei. Moro. Saat siitä vitun YouTubesta, eikö sun? Vitun YouTubesta? No näinkin vois sanoa. Siellä on saatana kuva ja nyt. Jotenkin. Kyllä, kyllä. Terveisiä. Sanokaa nyt internettiin terveisiä. Sanotaan. Ei, en sanonut. Siis, anteeksi. Joo. Mistä te ootte jotenkin tutun näköinen? Onko tää tutun näköinen kaveri? Tutun näköinen kaveri. Ei yhdistä. Joku tietty video vai fruittarit? Just tää. No niin, tulihan sieltä. Kyllä. Joo. Kyllä, no nyt mä tiedän. Joo, joo, se on legenda, joo. Mä menen kuselle, tuuks saa kuvaa? Voin tulla kuva. Torikeskuksen parkilla oli tällä hetkellä jotain mouhijärveläisiä. Siis Sastamalan vihollinen. Vihollinen. Ei koska en mä tiedä, mutta seuraava taas Sastamalan legendaarinen paikka. Siis nää kaikki on käyty kyllä läpi tota travel program Sastamalassa, mutta siis Kaalisaari. Kyllä. Kato, täällähän on väkeä. Menoa ja meininkiä. Mitä? Mä muistan kyllä yhden tapauksen, kun mä tota... täällä oli vähän tota ilta uinilla, niin täällä joku ampui tuossa noin pistoolilla ilmaan. Pistoolilla? Kyllä, kyllä. Mitä? Karja. En mä tiedä minkä takia. Mut siis täällä on itse asiassa nytkin aikamoinen meininki jotenkin. Kyllähän täällä niinku porukka tulee iltaisin vähän valjettelemaan. Kyllä tää on joku semmoinen. Morjesta. Joo. Mikäköhän jätkä tää on? En tiedä, hän haluu varmaan kameraa. Morjesta. Tuo äijää näkyy. Mitä äijä? Moro, ei mitään. Iiro hei. Väärä käsi mut, morjesta. No ei mitään, moro. Ja video. Kyllä, joo, kyllä. Vähän tässä video. Älä pistä mun naamaa netti. Ei laita. Siis voit laittaa YouTubeen puheen, mutta no. Joo ei mitään, mutta hienoa. Oon kattonut muuta videossa niin perkeleistä. No niin. Mikäs meininki täällä on? En mä tiedä, vähän jotain kohdallaan. Joo, mä menen. Noniin. Joo, moro. Oikein. Moro. Ei kyllä saada kiinni. Ui, mitä littua. Tuli muuten nauhalle sitten. No juu. Mitä? Kaalisaari Pekki. Mitä? Mitä? Ihan niinku märät lohi takalasit. Oi saatana. Ei enää ikinä. Meitä päin heitettiin juuri äsken siis jollain. Siis mä oon oikeesti vähän kaljassa tällä hetkellä. Siis haisee, munkin paidalle lensi jotain. Okay, että tervetuloa mitä? Vaan Sastamalaan. Tervetuloa Sastamalaan pitkästä. Mä en tiedä mistä se nyt triggereitä. Siellä oli ilmeisesti joku perhedraama meneillään. Joo, mut en tiedä. Aika hurjaa. Siellä niinku potkittiin ja me nyt satuttiin olemaan sampi vaan. Mut onneksi ei tullut tosta sisälle mitään. Joo, hyi vitsi jos se olisi. Joku lasipallo tuli niin. Oi saatana, muulle se olisi lupa. Joo, no. Semmosta actionia. Tässä tällä hetkellä menemme. Mikäs silta tää nyt on? Siis onks tää joku Vammaskosken silta? Vammaskosken silta, kyllä. Jos oikein muistan. Täällä puolen, no tuolla on kirjasto. Täällä on joku bileet. Onko nää nyt kyllä? Zero fucks given. Kuka? Mutta ilme siis ei värähtä. Sastamalan kirja. Joo, täältä löytyy erittäin elinvoiva. Elinvoiva. Mikä tää sanavalinta oli? Mitä? Siis hyvinvoiva kirjasto. Elinvoiva. Joku teini lauma vetää. Ei niitä vaan kiinnostanut. Mutta tää on vähän tämmönen Vammala ns. Gettopuoli, jos näin voi sanoa. No joo, vähän niinku kyllä. Seurakuntatalo, täällä on käyty niinku ripari. Tuolla on ihan nättejä semmosia siltoja ja vaikka mitä. Täällä itse asiassa tuli käyty pelkästään
videofotossa. Aivan. Muistatko? Ja itse asiassa tuossa ei ole enää, mutta on ollut karhun tassu, jossa pelattiin Villen kanssa aina biljardia, mutta sitä ei nykyään enää ole, vaan tässä on joku aurinkopitseeria. Voi vitsi, kun olisi ollut auki. Sehän oli aika myöhään yleensä niin auki. Niin oli, mutta aikoinaan melkein joka viikko bilistä. Kyllä, bilistä. Siis joo, toi oli kyllä rento mesta ja itse asiassa karhun tassusta tuli vielä mieleen, niin tuli kerran vedettyä siellä pizza, jossa oli salmia. Aivan, muistan. Salmiakki pizza. Joo. Sitten tuossa noin, tuossa on talo, jossa oli videofoto. Kyllä. Onko siinä enää? Mitä siinä lukee? Akseli Gallen Gallelan taidegalleria. Joo. Mutta videofoto, se oli kova meistä. Sieltä haettiin muuten Steven Seagal hyllyltä. Niin haettiin. Ui vitsi. Kilatkaa oma hylly Steven Seagalin leffaille. Kyllä. Mitä? Siis se jätkä, me otettiin sieltä. Siis se oli sitä hyvää aikaa, kun mentiin oikeesti videovuokraamoon. Siinä oli fiilistä. Jep. Sinne mentiin ja otettiin vaan joku leffa, mikä näytti niinku kannesta ihan hyvältä. Kyllä. Nykyään sit tulee katsottua oikeesti niin jotenkin tarkkaan kaikki hemmetin niinku arvostelut, IMDb-arvostelut ja kaikki. Pitäis vaan katsoa. Kyllä. Tuossa on ihan kiva liekoranta. Siellä oltiin vanhoja tanssin jatkoilla vähän syömässä. Täältä löytyy Sastamalan rautatieasema. Kyllä. Suosittelen kaikkia, jos olette interreilaamassa täällä Euroopassa, niin tää vammala on ihan hyvä kohde. Tää on ihan jees kyllä. Löytyy rantaa ja vähän kulttuuria, niin juu, kulttuuri. Rantakulttuuri nyt kyllä toisaalta mä en kauheasti yllättynyt, koska mä just pääsin kertomasta sitä tarinaa, kun olin siellä ja siellä ammuttiin ja sitten meitä heitetäänkin saman niin, kaljan samassa tälkellä. Paikassa. Yllättävä. Mahtoiko olla sama jätkä. Niin. Mut hei, itse asiassa mehän lähestytään juuri sitä mestaa, mihin me murtaudutaan. Kyllä. Vähän kyllä näyttää siltä, että koko talo enää on. What the? Ei oo. Siis, siinä on ollut talo, mutta siinä oli semmoinen aika makee autiotalo, mutta kyllä se on jep, puretti. Sekin on viet. Ja nyt saavutaan lähes jo myytiksi muodostuneelle Nälkälän grillille. Tää on muuten muuttunut kyllä. Tää on nykyään ihan erilainen. Tää oli joskus semmoinen niinku ihan pieni koppi, siis sanotaan niinku 10 neliöä. Sitä piti semmoinen vanha nainen ja mä muistan yhdenkin tarinan, kun mä ja mun faija tultiin siihen ja tilattiin isot ranskalaiset. Niin silleen kahteen Pekkaan. Ja se antoi meille pienet ranskalaiset. Sitten se sanoi vaan, että tulkaa sit hakee, jos jää nälkä. Ja siis ne ranskalaiset, ne pienet normaalit ranskalaiset, ne oli niin isot. Me ei todellakaan jaksettu syö niitä niinku kahteen Pekkaan. Mut kuinka boss? Tulkaa hakee sit lisää, jos jää nälkä. Anta pienet rannat. Ja siis kaikki se paras juttu oli sillä, että se oli ihan törkeä halpa vielä. Joo, se annos oli joku varmaan 6-7 euroa ja se niin, oli niin aivan törkeen iso. Nythän tää on ihan hyvän kokoinen. Tuolla on varmaan jotain, en tiedä onko tuo pöytiäkin periaatteessa sisällä vai onko tää joku pelkkän outo mesta. Täällä on kunnon terassit ja kaikki siis. Tää on niinku tämmönen trip to the memory lane nyt tällä hetkellä. Näette aivan uskomattoman hienon Tyrvään kirkon. Kyllä. Rippikirkkomme ja siis tiedätkö, kun mä olin nyt viime viikolla kuule meidän vanhan koulukaveri häät kuvaamassa täällä näin. Okei. Siellä oli meidän rippipappimme Hannu. Oli vai? Kyllä, muistatko Hannu? Kyllä muistan. Siis mies, joka hymyili aina. Siis kuinka rento jätä. Kyllä. Siinä hyvät katsojat. Tyrvään kirkko. Olit sä silloin lukiosta, kun lähdettiin tästä rannasta soutamaan kirkkoveneellä? Joo. Olit sä messissä silloin? Siis mä oon ainakin ollut liikuntakurssilla, oon soutanut. Kirkon veneellä muuten aikamoinen matka vedettiin tonne, mikäköhän kirkko se oli tuolla? Ei kun olin mä siinä mukana, olit koska ei samalla. Se ei ollut se Pyhä Olavin kirkko, vaan se toinen kirkko siellä vähän kauempana. Joo. Olin mä sit siinä mukana, juu. Se oli ihan jäätävä. Joo. Tästä tuli nyt tämmönen tarinoita Sastamalasta video. Joo. Oikeeta, me ollaan nyt se oikein nostalgisella kyläkiesillä kyllä. Ja siis ei ollenkaan hassummat maisemat täällä tällä hetkellä. Ihana auringonlasku ja täällä Vammalan lukion takana hieman ihmettelemässä. Aika kiva. Siis, kyllä tää Sastamala on oikeesti ihan kivan näköinen mesta, koska tää on niinku just tälleen veden äärellä. Varsinkin kesäsin ihan siisti kaupunki kyllä. Joo. Paljon järviä ja
Kyllä täällä niinku silleen oli ihan kiva elää ja kasvaa, mutta kyllä se on ihan mukava ollut kyllä lähteä poiskin täältä. Sitten tavallaan on kiva tulla aina takaisin. Niin, sulla on vähän fiilistelmä. Kyllä, fiilistelmä. Täällä laiturikahvilassa on aina hyvät meiningit kesäisin, kun porukka istuu täällä ja nauttii järvimaisemista. On se vähän kylmä. Väärä auto. Väärä auto. Uvai! Mitä se toisen auto on mennyt? Herran jumala. Mä sekoitin jo auto. Pystyy sekoittamaan auto. Sinkä äijä. Ihan saman väriset. Onko peräti tämän kanavan tyyli joku toinen video, missä me ollaan tässä pihalla ja ollaan valmista? Niin juu muuten, en tiiä. Semmonen tosi lyhyt klippi. Tosi pieni tosi lyhyt klippi. Tossa no, jossain niin, pihalla tossa, ollaan tossa about. Tossa noin joo. Siin tossa noin ja sitten mä... No niin, nyt ollaan valmistu. Joku 15 sekunnin klippi. Joo, joo. Hyvä blogi. Hyvä blogi, mut siinä. Hammalan lukio. Hammalan lukio. Siellä on meinaa muutamat tota noin hikiset tunnit OPK:ssa. Kyllä, ja sitä ennen istuttiin Dorka-penkillä, joka oli aina OPK:n vieressä, muistatko? Totta, Dorka-penkki. Miksi nimi oli Dorka-penkki? En mä tiedä, tuli vaan mieleen jotenkin Dorka-penkki. Kyllä. Että semmonen nimi oli. Mut ei muuta kuin Kasper Kouvolle tosi lämpimät terveiset, jota oli meidän luokan valvoja. Ja siis Vammalan lukion hyvä sydämisin ja mukavin opettaja. Kyllä siellä oli muitakin. Oli. Mä en tiedä, onko se semmonen niinkun kotipaikkasyndrooma vai niinku mikä juttu se on, mut siis Sastamalan Ege, minun ultimaattinen lempi kebab-mesta. Kyllä. Koska siis tämän mestan kebabrulla ja siis se salaatti, se on mun niinku lemppari, koska niinku hyvin harvasta kebab-mestasta saa semmoista salaattia, mitä täältä saa. Jep. Se on semmonen, onko se nyt kaalisalaatti, missä on semmonen niinku aivan mahtava semmonen majoneesikasti. Se on kyllä tosi hyvä, joo. Se on tosi hyvä. This is the place to eat. Jossain sieltä Rollsista, se oli niinku semmonen Rollsin ja jonkun Thai-ruuan niinku yhdistelmä mesta. Siellä oli niinku perus Rollsin eväät, mutta sit sieltä sai myöskin niinku semmoista kiinalaista ruokaa. Koska why not? Mitä ihmettä? En tiedä. Ja siitä löytyy Herra Hakkaraisen talo. Kyllä. Tänne tulee monet lapsiperheet. Mauri Kunnas siis 5/5. Hyviä muistoja, mutta... Muistatko mitä muistoja tulee tuosta ärkiaskista? Tuosta ärkiaskista. Ei siis kuvattiin jotain sketsiä ja... Niin kuin, ei saa tuossa pihalla kuvaa. Ne oli semmonen klippi, että niin kuin, mun piti tulla sitten RL:ltä niin kuin pihalle ovesta. Ja sitten tuli sitten R-kioskin se myyjä vaan valittaa, että ei saa kuvata. Marenki. Kyllä. Nyt kyllä petyin tuohon torikeskukseen. Tori on kyllä erittäin kuollut edelleen. Olin silloin, kun siinä oli vielä semmoinen mesta kuin Baron. Monet bileet kävin siellä valokuvaamassa. Ei tästä saa edes ajaa. Mä ajan. Sastamalla omittain. Missä on minun tontti? Ja siinä on legendaarinen Palloseuran kioski. Kyllä, sä oot jonkin verran. Joo, itseasiassa aina kun sieltä Sylvältä yläasteelta tulin pyörällä kotiin, niin lähes aina. Tuli pysähdyttyä tossa. Kyllä. Ja sieltä siis joskus sai, niinku, muistatko kun maksoi vielä karkit silleen niinku erikseen? Joo, ja oli markka-aikaa, niin 10 penniä oli joku. Yksi karkki. Vai peräti 5 senttiä, tai kun oli euroaika, en muista, mutta jotenhan kummallisia hintoja oli niillä sitten. Joo, yksi karkki maksoi jotain. Joo, siis kappalehinta. Kappalehinta. Mutta siis kyllä niinku kuumat kummut. Niitä ostettiin aina tommoselta kioskilta. Jänis. En tiedä. Siinä menee. Tämä on se mesta, kun muistan, oli koulujen väliset pesiskisat. Sastamalassa on semmoinen mesta kuin Stormi, sitten on Varila. Ja täällä on Varilan kenttä. Oli koulujen väliset pesiskisat, meitsi oli jokerilyöjä. Katoin vaan Varilan joukkueen lukkaria. Ihan helvetin ärsyttävä jätkä. Piti siinä semmoista intiaani ääntä. Ja se oli hyvinkin tuon kuullonen. Se oli Iiro. Se oli minä. Mikä oli sen intiaani äänen motiivi? Kerrotko? No mä tiedän, kai mulla oli vaan taktiikkana niin ärsyttää vihollista. No sekin selvästi kyllä toimi. Niin, koska Varilahan voitti sen matsin sitten lopulta. Varilahan voitti kyllä. Siis, jäi kyllä todella niin kuin, huono maku suuhun. Mut sitten 7-luokalla, ahaa, sama ajan. Kato, sama jätkä, kyllä. Yes. Eli tosiaan niin Iiron näin, muista vaan sen lippiksen ja oli hyvin tutun näköinen. Amerikan lippi sitten 7-luokalla samalla luokalla kun täältä löytyy vielä Varilan koulu. Terveistä vaan kaikille, jotka siellä opiskelee.
Siellä ollaan kuvattu jonkin verta jotain. Itse asiassa tällä hetkellä, mikä löytyy Groupin kanavalta, niin vanhin video on kyllä kuvattu täällä, joka kyllä on Nuutti ja Visa. Kuvattiin ainakin toinen video siellä myöskin. Yksi video ollaan kuvattu myöskin. Se oli The Call. Se oli semmoinen kauhuelokuva. Se oli englanniksi puhuttu, eikö se ollut? Koska mä muistan, mulla oli yksi leffa niin, varmaan. Joo. Se oli siellä jossain komerossa. The Key! The Key! Olikin joo. The Key! En mä tiedä mikä järki siinä oli, mutta... Mä olin kanssa siellä ihan ihme kellareissa. Ei, omantalla kuvattu myös Harry Potteri. Aa, niin, juu. Mulla vanhalla puolella. Kyllä, Harry Potteri ja idioottien koulu siis. Heippa, Potteri. Harry Potteri. Harry! Etkö tiedä kuka olen? Jonnet ei todellakaan muista. Siis ei. Mutta hyviä aikoja. Jonnet ja Veetit ei voi muistaa. Jonnet ja Veetit ei muista, kyllä. Ai että mutsi oli tehnyt metsin lempiruokaa ja laittanut oikein lautasen valmiiksi tonne keittiön pöydälle, että sit kun mä tuun, niin voin vaan napata vähän italian salaattia ja mennä nukkumaan. Mutta metsi on täällä Sastamalassa tosiaan sen takia, että huomenna on metsin hyvän ystävän Empun polttarit. Ja sen takia myös Iiro on täällä. Tulee varmasti erittäin hauskaa. Toivottavasti tykkäsitte tämmöisestä pienestä tarinatuukiosta. Oli kyllä itselle tosi hauska jotenkin muistella kaikkea noita vanhoja paikkoja. Näihin kuviin ja tunnelmiin se on! Moro.